Tässä Tuomas, terve. Nyt on sieni aika parhaimmillaan ja monet teistä tulee varmaan miettineeksi, että pitäisikö sinne metsään nyt sitten lähteä sienestään. Lisäksi monien kaverit laittaa kuvia ihan törkeistä sienisaaliista netissä. Mutta välillä kun sinne metsään menee, niin voi olla kokemus, että ei tule yhtään mitään, ei löydä yhtään mitään sieniä. Ja olen miettinyt, mistä niitä oikein löytää. Ja se ei ole kovin motivoivaa, jos joutuu tulla tyhjinkäisin sieltä takaisin. Mut hei. Tilanteen ei tarvi olla niin, koska mä voin opettaa. Lähden munkaan sieniretkelle, niin mä opetan, että minne kannattaa mennä niitä sieniä etsimään ja mitä niitä oppii tunnistaa. Ja sen jälkeen sä voit mennä paljon luottavaisemmin mielin sienestää ja voit itse nauttia ihan törkein hyvistä sieninruuista ja myös kerää sen ruoan itse. Ja tehdään siitä hauskaa, tehdään siitä yhteinen tutkimusmatka. Mennään yhdessä kerää metsän antimia ja tehdään sitten semmoinen aarteen etsintä. Nähdään mun sienikurssilla.